Jaha, lauantakki illat jo. Voittaja viinis on. Vähän aikaa ainakin, terve mua. Vammusilla se levi minkä tautta. Sitten on tuota nimetön kirje on tuossa. En tiedä kauanko, yleensä mä voittaja viinis ei kauan kestä. Kajan kynttä. Mä tuossa aukasin tämän sineep. Penis tuota sinaapin. Ja sitten on tätä aulanko olutta. Lanko olutta. Pannapas tätä nyt reilusti tähän. Hui. Paka. Aika äkäistä sinappia perhänä, mä penis sinappi. Anna vähän vähempi. Mä näen niin kuin nenään tänne onteloihin noussua tuo sinappi. Vaikka ärreitä. Tuon verran laita. On aika ärretä sinappi. Nyt joku sanoi, että sotket toista sinappia kokkeilla. Pannanpa tätä sinappi. Mulla on joskus ollut tuota mustoa, taitaa vieläkin olla mustoa sinappia. Auran mustoa, se on kanssa. Pannanpa tätä nyt tähän kaijan kynteen. Tuohon kylykevään. Noin. Nyt. Aika kovuu sinä. Näin tätä tuohon yksin kajankin. Sohva, perunat, pehva, sorunat. Hyvä sinappi, mutta ei paljoa passo kyllä laittu. Pannaan tuon verran.
On aika tujuvaa, kyllä. Ei pahaa, mutta on äkäistä. Joogivettä on tässä. Mitähän tämä on joogivettä? Suhkurja, rapsiöljyä, sool, happesuseen regulaattor, äidikape, säilytysaine, kaliumsorbaat. Mitähän leet tässä? Joogivesi. Mitä tätä joogivesi? Sinepulpperia on. Sinepulpperia. Sine on laittanut nyt pulpperia. On aika ätäkki. Suhkuroon. Suihkun raikasta samppuuta on laitettu. Rapsiöljyä on. Sool. Se on varmaan suola. Minä olen sun kieli. Kieli nero. Minä olen nero. No en ole. Enhän minä Nero on, herra. Enhän minä Nero on. Enkä olekaan. En käy karjan kynttä. Joo. Minä panen nyt pikkusen vähempi. Jännästi mä näytän tuo... Ensin ei niin tuntu se mako. Sitten se lähtee niin kuin mä näytän tänne nenään. Tänne hermoihin nousu sitten. Aika jännä. Ei passo paljon panna. On äkäistä. Potkii hyvän kitsan energia. Kyllä potkaisu. Huhhuh. Heki valluu pieltä. On potku. Saisi tuota sen... Se on se musta sinappi, oli aika kovua, mutta ei sekään näin kovua. Mutta jännästi tosiinkin tieltä lähtee, niin kun leviää tänne. Tänne niin kuin nielu. Nieluviljely tulla. Kissa aukas ove. Se on tämä jöökin vesi, joka siinä on. Se on oltu. Hyvä simäppi, mutta ei paljon passolla. Kissa aukas ove. On peliko. Ei paha. Ei niin kuin hyvä sinappi, mutta tosi vahva. Ei niin kuin voi verratakaan noin. Paljon ätäkämpi kuin on se musta sinappi. Oli tuota... Yhden kerran mulle. Hyvä, mutta hirmuisen vahva. Jännästi tosiaankin lähtee niin kuin tästä... No tästä niin kuin tämä nenää, tämä onteloihin levii. Ontalo ammusu. Menuu. Huhhuh. Mutta ei paha. Not so bad, mutta not so... Hyvin very voimakas. Very powerful. Very powerful senap. Very powerful senap. Very powerful senap. Huhhuh. Sitten tämä kirja arvostamasta.
se nyt sanookaan. Lumeet, mitenkä päin? Nui. Jaha. Terve. Pitkä kirje on kaksi sivua. Kolme sivua. Saa lukea videolla. 26.9.24 on pannu. Mikäpä? Eilen on pannu. Jaha. Terve metsämaan. No terve vuo. Niin se on syksy taas tullut niin teille kuin meillekin. Niinhän se on tullut nyt meille kaikille vieraanamme. Varitettavasti, joo. Minun oli ihan pakko alkaa kirjoittamaan, kun kuuntelin tänä aamuna, kun luit sen perättömän haukkumaan kirje. Niin se on se pari-kolme päivää sitten on se. No jokin karva on, perskarva on silmässä. Painaa silmässä. Niin, haukkumaankin, joo. On sitä älyä alkaa haukkumaan ja solvaamaan ihmistä, jonka luonteesta ei näytä olevan mitään tietoa. Sen enempää kuin tekemisistäkään. No tekemisistä nyt ehkä vähän on tietoa, kun minä pitää nyt kuvuun tuossa, mutta eihän minun... Sehän se just on, että niin kuin... Monet kuvittelua tuntevansa. Tähän minua niin kuin oikeastaan tunne kukka, kun nämä, jotka on tuon läheiset siellä, jotka on tullut tekemisissä minun kanssa. Ihmisraukat, jotka ovat olleet tekemisissä minun kanssa, ne vähän tuntuu. Kas alkais kissa tuo ove. Muru käppäs. Mennä ovi kiinni, kun luo kyly. Muuruu kohta ruokkoa tehdä ja pääsee vanhus lämpimään saunaan pötköttä. Muuruu pääsee sitten lämpimään saunaan pötköttä. Mahdottomampiin kissaahan houkuteltua marskikin vielä. Pötköttämään muru on jo auttelua, että hyvää ruokaa pitäisi olla ja pötköttämään. Muru, se on lämmin sauna nyt. Vanhoille, lämmintä vanhoille luille. Jaha, no niin. Enempää kuin tekemisistäkö, joo. Sen verran nyt kuitenkin tunnen sinua, Timo, että nuo haukut eivät alkuunkaan pidä paikkaansa. Et osaisi noissa töissäsi ja tekemisissäsi vetää mitään roolia tai teeskentelyä. Olet juuri sitä, mitä olet muutenkin ja ennen kaikkea ihminen ihmiselle. No kiitoksia, jos tätä mieltä olet. Niin kuin minä sanon, minä olen tämmöinen ja tulen olemaan. Minulla omat puutteeni on. Hyviä puolia on hyvin vähän, puutteita on paljonkin. Hyvin puolin puutteeni korvoo se, että minulla on paljon puutteita. Se korvoo kaikki minut hyvän puolet, niin korvoo se, että minulla on paljon puutteita. Tasapainottaa sitten. Tosiaankin en ole mikään, en osaa näytellä eikä... Nyt muutakaan ei ole hirveästi osso, mutta tämmöistä se on, etkä osso mitään. Ja ehkä ne Asperger-piirke, josta joskus on maininnut autismipiirte, niin joskus tullaan näkyviin aina. Jossain jankkoomisissakin, niissä se tullaan. Niissähän se nyt näkyy, hyvä herra, niissähän se nyt näkyy. Tämä on minua ja... Ettekö ole sommit? No niin. Joo, niin. Minä olen tämmöinen hyvässä ja pahassa. Niin. Halutessasi voisit suuttua oikein kunnolla. Mä olet sen verran ylempänä haukkua, jotta eipä kannata haaskata ruutia variksiin. Metsämän on metsämän ja koirat haukkuu ja räkyyttä. No ei sitä. Se on oikeastaan mulla tekkösi, kun minä olen niin paljon... On päin nuamuokin sitä vittuilla, vaikka mitä on selän takana ja selän eissä niin yritetty tehdä, niin se ei hirveästi ennen mikään. Ehkä se nyt on, mitenkä voit sanoa, ehkä sitä on niin kuin kyynistynytkin tietyllä tavalla. Joka on tietysti ikävää, ei sillä tavalla ole niin kuin
välttämättä aina niin kuin nuorena oli, että kaikki on minun ihmiset, että on minun puolella, mutta ei ne ole, jotta yllättävän monet on vasten minua kiivasti. Tai niin kuin mitenkä mä nyt sanoisin. Tai niin kuin nuorena sitä piti ja varmaan kaikki pitää, että kaikki on tuota puolella ja on niin kuin maailma on myötäsukainen, mutta ei se ole. Vaikka ei kenellekään mitään tekisi, niin silti sinä oot jonkun kivi, oot kivenä jonkun kengässä. Vaan sen takia oot sattuna syntymään. Etenkin täällä paskassa, mutta ne on. Paljastavat itsensä ja kirjoituksensa sekä oman tyhmyytensä. No en minä, no jokainen on, toiset on tyhmiä, toiset on viisaita ja niin sanotaan, että viisailtakin onnistuu se, se haukkuminen. Ja kaikilta onnistuu se. Kaikiltahan se nyt onnistuu vinkki. Ei niin kannata niin hirveästi irvistellä kenenkin. Joo. Kyllähän tupetus on sitä, että altistaa itsensä niin kiitoksille kuin haukuille. Ja kaiken karvoisin neuvoille, mutta haukkujen pitäisi tietää se, että ette ole sen parempia tässä luomakunnassa kuin ketään haukutte. Jokaisella meillä on paikkamme täällä yhteiskunnassa. Olemme jokainen omalla tavallamme tärkeitä myös eläimet. Niitäkin tulee kunnioittaa. Meillekin on se on nämä kissat. Kiitänkin täällä, että on perheenjäseniä. Nämä muruki on meidän perheenjäsen kauan ollut, kohta 20 vuotta. Mahdottomampiin kissa Muru on kohta ruvetaan pötköttämään murulle hyvää ruokaa ja pötköttämään lämpimään saun. Mahdottomampiin kissa. Muru on. Tuossa on muru. Tuossa on muru. Tuossa on muru. Muru. Muru kissa muru kultainen. Muru on kultainen kissanpoika. Muru on kultainen kissanpoika. Ottelua vähän, joko sitä päästäisi kohta pötköttä. Iskäkääpi saunassa. Sitten pääsee kissat pötköttä murulle hyvää ruokaa. Ja lämmin sauna mukava siellä nyt kissan pötköttä. Jos ja kun haukkujalla on niin helvetin paha olla ja pipo kiristää, niin suosittelen, että haet apua tai keksit sellaista tekemistä, jotta ajatus selkeentyy ja vaihtuu parempaan päin. Kyllä se aika monesta, se on niin kuin minä olen monesti sanonut, ja ne tuommoiset vahvistaa sen, että monella on paha olo tässä nyky-Suomessa, joka nyt ei ole hyvä. Ja sitä pyritään purkamaan johonkin niin sanotusti. Niin kuin meikäläisiin. No, aina monesti miettinyt, mitenköhän paljon niin kuin jotkut nämä ministerit sopi rappoon niskaan. Kun niin kuin meikäläisiäkin tubettajia haukutaan. Mitenkö tuommoiset, jotka oikeasti on tunnettuja. Vähän minäkinhän on aika pienen piirin juttu tämä kohta jo vanhustubettaja, mutta sanotaan aika pienen piirin juttu. Mullakin, jotta niin kuin, ei niin kuin mitään ole järkeä tässä. Tai pienen piirin juttu ollaan sillä, että semmoisia, jotka on maasaatu eläimiä ja koneita, konehommoa katella, niin semmoiset kahtoo meitä. Mutta ei niin kuin urbaanit kaupunkilaiset ei kato kyllä. Tai hyvin harva. Semmoiset, joku kontakti on maaseuvulle, semmoiset näitä kahtoo. Sitten on taas sitten kaupunkilaisille on sitten omat juttus, omat tupettajat. Ja taas niin kuin harvat maalaiset sitten niitä kahtoo. Sitten maala, jotka maalaisia joutuu elämästä tykkeen. Harvat niitä kahtoo sitten. Tai en minä ole kenenkään kahtomisia ole, kun kahtomusta mitte se kahtoo. Kahtokaa, kanavia on niin paljon. Kymmeniä miljoonia ja satoja miljoonia videoita tupeista, että kyllä niin kuin jos sanotaan meikäläisenkin videot ärsyttää, niin kyllä sitä löytyy paljon kahtomista muutakin kuin meikäläisen jutut.
että ei niin Lillisopsen käsityksestä, että emme tämmöistä haluta kahta, mutta silti halutaan katotaan ja haukuttaan. Että en voi siirtyä sitten toiseen videoon tai sitten toiselle tekijälle, että katsotaanpa sitä, että onko se parempi. Ja onhan ne, niin kuin monet onhan, että tämä on minun sitä arkielämää tiellä. Nyt ei tämä jännittävämmäksi, tämä ei muu. Niin, no niin. Timo istuttaa taimia, laulelle pitää hyvän huolen kissan tuppanosta ja ennen kaikkea isästään. Saa seuraajilta lahjoja ihan aiheesta, kun kerran seuraajat tykkää katsella Timon videoita. Niin älkäämme olko kateellisia, jokaisella on mahdollisuus kokeilla tupetusta. Se on kyllä totta, jotta jokaisella olisi mahdollisuus on kokeilla tätä hommaa. Riittää, kun sulla on älypuhelin, jolla pystyy video tekemään, niin sillä saat jo kanavan perustettua ja latattua videoita tuonne tuppa. Siitä se alaa, kun se homma. Pääs se on kokeilemaan. Miltä mä tuntuu? Tuntuuko tämä hyvältä? Hyvältähän tämä tuntuu. Itselle tästä nyt on sillä tavalla ammatti tullut, koska oikeastaan hyvän saamaan tuli, koska se oli se tehdas homma. Mä sanoin, että kohta olisi henki lähtenä mulla. Vähän liian tiukalle menisi. Niin tämä on siinä mielessä. Hyvä homma. Tai niin kuin tilanne on sieltä, että oman niin kuin terveyden kannalta, jotta niin kuin, jossa näinkin järissän on. Ja tolla tavalla niin kuin tässä hengittelee vielä toistaiseksi, mutta en tiedä mitenkään kauan. Ja tosiaankin tuossa joku jostain kommentoi niin kuin Vevorin. Vevorinhan ne ei ole lahjoja, ne niin kuin nuo sahat ja muut, vaan se on kaupallinen yhteistyö. Ja niistä pitää maksaa sitten verot. Eli tavallaan siellä tuotteella ostaa sitä näkyvyyttä. Vevori ostaa näkyvyyttä muuta niillä tuotteilla. Mutta se, että ne ei ole sillä tavalla, että ennen kuin vastikkeetta, ennen kuin huvikseen niitä anna. Vaan se on aikataulu tullut sieltä, milloin on oltava video ulos siitä tuotteesta. Omalla tyylillään kyllä, että sitä ne ei ole kyllä, jotta näin sinun pitää sanoa. Tänne ei ole kyllä tehty. Minä olen omalla tyylillään niitä tehnyt. Vetän omalla tyylillään niitä. Mutta tosiaankin ne ei ole niinku sillä tavalla, että niinku lahjoja. Ne ei ole lahjoja. Sitten mitä nyt kissaruokia ja muita laittavat tuolta immesit, niin ne nyt on sitten. En minä ole käskenyt mitään laittaa. Laittavat vaan, eikä ole summa, että ole summa. Joo. Minä tämän luon. Joo. Ikävä kuunnella ja katella mokoomaa mielenilmaisua ja törkeilyä, suorastaan panettelua ja valehtelua. Näköisin, että pikkusen on niin kuin kiihdyksissään kirjoitettu se oli. Pikkusen mennä niin kuin överiksi. Sanotaan niin kuin tunnekuohun vallassa on tehty. Jokin on sattunut ja tunnekuohun. Nyt kirjoitetaan tuolle sondaläijälle nyt sitten Osso. Oppii olemaan. Kiihdyksissä kirjoitettu. Silloin se mennä tavallaan sen niin kuin överiksi. Siinä oli niin kuin, en tiedä onko tarkoituksella tai tahattomasti tai todennäköisesti tarkoituksella löytyy överiksi. Vienty vähän mutkia suoraksi. Mutta eipä siinä, se on semmoista. Kaikille Timon seuraajille nyt tiedoksi, eikä ole ostettu kommentti, vaan suoraan sydämestä. No kiitoksia. Tämä on Ja nämäkin jo kokee, niin kuin huomannut, jokainen kokkoo nämä eri kokkee nämä videot eri tavalla. Se on vähän niin kuin nuo laulutkin, kappaleet, niin nekin kaikki, niin kuin musiikinkin, jokainen kokkoo vähän eri tavalla. Samoin on näissäkin, niin jokainen kokkee vähän eri tavalla, niin kuin eri perspektiiville kahta.
sanotaan omassa sen hetkinen mielentila ja oma sitten elämä, minkälainen tilanteessa on, niin sitten vaikuttaa. Huono, niin se sitten niin kun pyrkii ehtimään, kun huono olo itsellä, niin sitten te vikoja ja semmoisia ja ynnä muuta. Mutta tämmöistä senkin on minun elämäni, että nyt ei hirveän hauskoa aina ole oikein. Yrittää joskus aina jättää huumoria, mutta se on vähän kuin ei osaa huumoriakin, se ammattilaiset tekee huumoria. Minä olen vaan semmoinen niin kuin entien ammatiksen vakavasti eteenpä. Huumori on vakava asia. No, mutta kiitos. Jättäkää kateelliset haukkumisenne ja panettelunne kokonaan. Keskittykää luomaan sopua kylällä, älkääkä lähetelkö tyhmiä kirjeitänne, vaikka tämä nyt kuinka kismittäisi. Niin jättäkää Timo rauhan ja jollei teillä ole muuta sanottavaa hänestä kuin joutavaa haukkumista. Minä et vähän epäilin, että tältä kylältä tuli se kirje. Tulukunnat vaikka persen reijistä, mutta ei se on jo unohdettu. Itse on sen unohtanut kokoon. Eikä niitä niin kommenttiakin, noita ei niitä mieti hirveän kauan ennen. Joskus aikanaan sitä mietti, mutta niin kauan tehnyt niin, että se tietää jo mitä siellä taustalla on. Sitten tavallaan ne niin aika nopeasti unohtaa sitten. Mennään taas eteenpäin pelissä eteenpäin. Joo. Enpä ole tavannut vielä ventovierestä ihmistä, joka on niin rehti kuin Timo ja jolla on sydän kohdallaan. Näin on nähty. No kiitos, jos olet tätä mieltä. Tämän henkilön on tavana ja ollut tekemisissäkin. Mutta tämä ei ole koneemman. Niin, joo. Joo. Jiikko, en laita nimeä, koska ei haukkujallakaan ollut nimeä. Joo. No, kiitoksia sinulle. Koskettava kirje. Tämäkin koskettava kirje. Kiitoksia. Tämmönen minä olen ja tulen olemaan. Näin se männöö tässä hommassa, kun tykkää kukaan ei. Eli tuntuu, että on semmoisia paljon semmoisia, jotka ei tykkää. Eikä tietysti piekkä. Mutta jos mennään siltä tosiaankin niin kuin henkisiä ongelmia tullut siitä, jos minun videoita katsoo, niin kannattaa ehkä katsoa muuta. Jos tosiaankin ärsyttää, niin ei silloin, että niin kuin tosiaankin tuntuu, että hermot mennään tuon kansa, niin ei kannata tosiaankaan silloin katsoa. Niin se on hyvin, hyvin niin kuin selkeä ratkaisu tässä tilanteessa. Mutta katoottaa. Mutta mä ei sitä muutu mitkään. Mä oon semmoisia arkipäivän juttuja, mitä on. Aamusella tullut huomenna muuten tämä, minkä takia mulla oli tänään voittaja viilis, niin siitä tullut aamusella eksklusiivista videota. Mutta kiitoksia ja ei kai sen kumman. Hyvä on tämä olut. Aulanko. Hyvin sopii tuon, mutta on tärkeä sinappia on tämä. Tätä hyvää ruokaa murulle ja marskille, onko tänne pötkättä, kun lauantakin illaksuu.